sellainen videopläjäys, oliko tämä hirmu kallista ja vaikeaa tehdä hyvä video? No ei varmaan niin kuin Amerikan mittakaavassa meidän budjetit liiku, että vähän pienemmille mennään, mutta kyllä se, niin kuin se tuotantotiimi Vasara Filmsipaja teki kyllä ihan järjettömän duunin tuossa, että ei se ihan itsestään ilmestynyt. Mutta, niin, meidän ei tarvinnut tavallaan kuin seistä siellä koko päivä, että siinä on sen jälkeen ja sitä ennen ollut aika paljon tuotantoryhmällä duunia, että meille se ei tavallaan ollut niinkään raskas. Ei, vähän käy rokkaamassa siinä. Niin. Tai yrittää. Niin, yrittää näyttää cool. Ekan levyn aikaan monta kertaa kävi ilmi, että sä oot Jami tässä bändissä vähän semmonen niin kuin päättävä hahmo. Onko se muuttunut tämän toisen levyn aikana? Ei varsinaisesti, mutta kyllä niin kuin Jonille antaa mielellään vastuuta myöskin niin kuin sävellyspuolessa ja muussa, että se yrittää niin kuin vähän toppuutella mun taiteellisia visioita, joka toimii meillä ihan hyvin. Että ei kaikkia hulluuksia tarvitse laittaa aina levylle. Meillä on hyvä tiimi keskenään, että niin saadaan omasta mielestä ainakin parempia sävellyksiä aikaiseksi tällä hetkellä kuin ehkä kuin mitä yksin tekisi. Minkälaisia taiteellisia tempauksia sä oot joutunut karsimaan, että hei, ei todellakaan tätä? No niitä on ollut aika paljon. Jami tykkää niin laajasta skaalaa musaa, että usein ensimmäiset demot saattaa olla niin kuin tosi hurjia, mutta eipä niistä hyvin nopeasti niistä päästään kyllä niin kuin eteenpäin, ettei siellä mitä nyt humppaa ja haitareita sun muut vilisee siellä välillä, mutta kyllä ne kaikki sinne jossain muodossa istuu. Ainakin mulle tuli tosi monta bändiä mieleen, kun mä kuuntelin tuon levyä sille, että ei oikeasti pystynyt sanoa, että niin kuin miltä se kuulostaisi. Niin, ootte sitten kuullut paljon vertauksia esimerkiksi aikaisemmin, että niin, mihin bändeihin teitä on verrattu? No viime levyssä mä en oikein keksinyt, mihin bändiin meitä ei olisi verrattu. Niitä tuli niin laajasta laitaa ja mä en niinku itse ymmärtänyt niistä puoliakaan oikeastaan. Ja loput taas otin kohteliaisuutena. tästä levystä ei vielä pysty sanoa, että tää on niin erilainen, eikä vielä ei ole tullut hirveästi. Kukaan ei ole kuullut sitä, niin se voi vaikka kuulla kommenttia. Että jännä nähdä kyllä, mihin meitä luokitellaan tämän jälkeen. Mihin te itse luokittelette sen musiikin? Mä voisin sanoa, että jotain Amelin metallia. Okei, eli nyt meillä on niinku love metallin ja ties minkä muita näiden genrejen lisäksi. Niin, otetaan siis se metalli vielä pois siitä. Se on pelkkää Ameli. Okay. Se on ihan uusi genre. No, mutta se on hyvä. Sitä voisit käyttää semmoisena myyntivalttina vähän niinku joka puolella. Joo, kyllä. Kuitenkin aika semmoinen erilainen levy verrattuna perussuomalaiseen musiikkiin. Onko teillä suunnitelmissa, että nyt Keski-Eurooppaan? Suunnitelmissa eihän sitä voi koskaan olla mitään. Aika näyttää, että mihin maihin mä edes tiedän, onko levyt menossa myyntiin ja mitä siellä tulee. Että. Niin, kyllä ainakin netin perusteella niin kysyntää on vähintään yhtä paljon niin meidän maan rajojen ulkopuolelta tulee. Että. Että eiköhän jos sinne vaan saada actioniin, niin mukava se on. Eiköhän se käydä jossain muuallakin välillä. Minkälaista vastaanottoa te odotatte muuten tällä levyllä? Mä oon ainakin ristiriitasta. Mielellään mahdollisimman sekavaa. Mielipiteet jakavaa. Joo. Sekavaa ja ristiriitasta. Keskitien kommentteja. Joo, mä luulen, että jokaisella, joka sen jaksaa kuunnella, niin ne tulee olemaan ainakin jonkinasteinen mielipide siitä. Katsotaan mikä se on. Jäädään odottelemaan sitä. Huhtikuun 23. päivä siis. Tää levy löytyy kaupoista. Tässä muuta suomalaista musiikkia, I Walk the Linein uusi hieno video.